Mình hát kê mà bà lô. Tua pallo, tua no pesti, tua pallo no pesti. Uva, tua pallo. Uva, hieno tyttö, hieno tyttö. Ja niin, sitten hakema pallo. Tua pallo, tua nopeesti, tua pallo, äkkiä, hyvä, tua pallo. Noin, kiitos. Vieläkö menet? Mene hakemaan. Mene hakemaan. Tuo pallo. Tuo. Tuo pallo tänne. Hyvä. Hieno.